On turbottaja täällä taas ja me pelataan vähän Minecraft. Eli me vähän aloitellaan singleplayeria ja tehdään täällä New World. Ja tää on siis tosiaan survival ja varmuuden vuoksi laitetaan Done. Joo. Ja world name. No, laitetaan vaikka Turbon maailma. Ja sellainen vielä tosi hienosti sellainen niinku kuuliste tollain. Joo. Vittu. No, ja sit en mä halua Javoa. Kiitos päivittää. Laitetaan create a new world. Eli mä ihmettelen, että no kuka ei enää pelaa tällaista peliä kuin Minecraft, mutta no joo. No siitä. Nyt alkaa vähän kone ylikuumenee. Mutta joo. Eli joo, tosi rumaskini, mä tiedän. Ja missä täällä olisi hyvä paikka kodille? No juu, eli eka... noin. Ja ei kai se teitä haittaa, jos näette minun ton Minecraft-nimen, joka on Turbofin. Ja tosiaan mun Skype on... Se on Onnioroa PvP. Ja nyt meidän siis olisi tarkoitus tehdä kaikki työkalut ja saada vähän beefiä. Mutta ei me vielä kotia tässä jaksossa tehdä. Ei vielä ihan. Tästä tulee joku 10 minuutin pituinen ja tää on siis Let's Play Minecraft osa 1. Juu, en mä ala enempää selittelemään, eli näin. On woodia tuosta. Sitten no se on varmaan joku crafting saut, joo, benchmarking. Sitten stikkejä siitä. Stikeistä me tehdään swordi. Noin. Sitten me tehdään tollanen. No, hirveästi saavutuksia. Sitten näin. Tuosta. Sitten vielä näin. Noin. Sitten otetaan tämä. Nyt on kaikki uuden kamat. Juu, siis. Ja tosiaan nyt ei pitäisi kaikua, mutta jos ei ääni kuulu, niin sitten on vähän Noin. Siitä ekat beefit. Siitä toiset. Kolmannet. Neljännet. Viidennet. Kuudennet. Seitsemännet. Noita ei viitti hakea. Ei jaksa. Kahdeksannet. Yhdeksännet ja kymmenennet. Siinä. Nyt otetaan vähän beefiä siitä. Noin nassuun. Miksi tuolla palaa on toinen kysymys. Nyt vähän rikkittää mun puumiekka ja sitten seuraavaksi vähän mainataan. No siinä onkin laava. Kuitenkin meni siitä haja. Dead. Joo. Taas tuosta vähän. Puuta. Jepsistä. Jeps. Noin.
Joo, eiköhän sitten vaan aleta mainailemaan. Tästä näin. Noin. Sitten otetaan tuosta noin. Ja tästä saadaan sitten kivikamat. Mutta niin aika yllättäen tuli tää Minecraft-pelailua. Tää on. Juu. Eli niin Minecraftista tulee siihen asti, kunnes tää loppuu, niin pääsarja. Nyt Minecraftia on pääsarja ja sitten tulee nyt Turbo pelailee sellaisia, sen nimisiä. No. Yes. Ja nyt meillä olisi siis tarkoitus craftata nämä kivikamat ja sitten se olisi varmaan siinä ja tehdä tietenkin uuni. Korjataan vielä vähän uuni. Yes. Ja sitten se olisi alkaa siinä. Yes. Tästä tulee eka mun kunnon video. Onks toi John? Onhan se. Noin, Monster Hunter, jee. Mä en tätä tarvitse tätä dirttiä laittaa tohon noin. Sitten otetaan siitä vaan blänkkejä. Eihän meidän kotiin pitänyt tehdä. Mutta ei, meillä onkin crafting table, säästetään puuta. Laitetaan tohon noin. Sitten mä en osaa enää puhua. Sitten laitetaan tähän ekas uuni. Jep, noin. Meillä on uuni, yes. Sitten vähän lisää stikkejä. Noin. Sitten tehdään kivispörd. Lähdetään nämä pois. Sitten tehdään kivipikki. Saadaan rautaa. Sitten tehdään tollanen kivi tollanen. Noin. Sitten tähän kivi lapio. Eikö se mennä noin? Ja sitten noin. Meillä on kaikki. Upgrade. Hakataan vielä toi tolla. Ei viitte kuluttaa näitä kivikamoja. Kun vaan hätätilanteissa laitetaan. Tai no porkshopit saa tonne. Näin. Mä en osaa sanoa tätä. Pork shop. Ei! Siitä. Eli nyt meillä on kivi. Oi. Noin. Eli nyt pitäis. Eli vielä yksi lehmä. Eli se oli turbottaja tässä näin. Ja vaikka mä tiedän, ettei tarvitse, niin mä teen kuitenkin näin. Ai, no joo. Seven quitti tuo. Quit game. Eli kiitos, että katsoitte. Se oli turbottaja ja nähdään taas ensi videossa. Eli moi moi!